viimeistä monsteria viiän pitäisi hakea Haaparannasta lisää. No mutta huomenta. Nyt on 11. päivä ja maanantai, uusi viikko, uudet kujet. 9:30 kello, aamupala just söin tuossa ja jalkareeni olisi tänään. Saa nähdä, toivottavasti kyykky kulkee ja mitähän sitä muuta. Ei kai tässä, juua monsteria. Vähän aikaa nettiä selataan tässä ja sittenpä sitä saa jo lähteä ajelemaan. Ja taas eväitten pakkaus. Treenin jälkeen neljältä, seitsemältä, sitten pannaan EAA tuonne ja parit omenat sinne ja treenijuoma ja palakkari. Onko mulla kaikki nyt tuonne? Salaatti vielä pitää tehdä. Sitten on kaikki. Yksi kuppi. Niin ei. Ei tule, kun meni niin tiukalla. Kahdella käällä joutu painamaan. Tehdään salaatti vielä. Avaimet on mukana ja valot on kiinni ja joo. Pakkana vähän kiristää tästä. Olisi kyllä voinut viedä auton talliin, mutta. Onpa rojua takapenkillä.
Ei. Nyt olemme vihdoin viimein tavanneet selkeästi. Äijä. Uskomatonta, mutta totta. Äijällä on vielä otsa heittää tällainen. Tässä jutussa on se huvittava puoli. Etten ole kohdassa vaan olen ollut läpittävänä. Mä muistan tämän näin. Ja turvapaikanhakijat kuitenkin raiskaavat. Itse vielä juttu. Tämähän on uskomaton meijeri. Vois väittää, että oli molemmat piiput suussa, mutta miksi paukku jäänyt pois? Joo, tällä Jukka Wallinilla on kyllä ollut aikaisemminkin, että ikinä monella perussuomalaisen puolueen edustajalla, niillä on vähän vaikeuksia tämän sosiaalisen median kanssa. Kun nää ei tajua noudattaa selkeästikään sitä Timo Soinin ohjetta, vai oliko se nyt tämän työmies Matti Putkosen ohjetta, että kun korkki aukeaa, seme menee kiinni, mutta kaikki eivät vaan nyt hoksa. Tosin tämä Wallin on vakuuttanut, että hän ei ole ollut humalassa, kun hän on näitä kyseenalaisia twiittejä laittanut. No, hyvä, että joku limitteri päässä, totta tai ei, onko ollut selvinpäin, mutta ei sitä kannata välttämättä tunnustaa. Todettakoon nyt sitten seuraavaa. Me olemme tässä aamun aikana yrittäneet tavoittaa Jukka Wallin. Ja olisimme olleet halukkaita antamaan hänelle puheenvuoron meidän suorassa lähetyksessä puhelimitse. Emme ole tavoittaneet Wallinia, eikä ole kukaan muukaan. Se on jännä juttu, kun kaveri kuitenkin nostelee molempia somepeukaloitaan pystyyn, että... Tuossa vähän puheenaihetta, mitä seuraavaksi. Ja jos kaveri... Tämä talo tässä, niin... ...on nyt sitä mieltä, että ei ole ollut näin hauska hänellä pitkään aikaa. Kyllä. Niin tule kertomaan se meillekin tästä hauskuudesta. Mekin haluamme päästä osalliseksi tästä, kuinka hauska hänellä nyt onkaan. Anna muillekin... Tuossa me tuota... ...tornostana täytyy olla hiljaa perkele, äijä, kato. ...asuttiin ennen kuin ostettiin tuo meidän... Nykyinen kämppä. Tuleekohan vuokralla oltiin tuossa kaksios. Elokuussa ostettiin tuo meidän nykyinen. En ole rasisti, no. Mutta... Hyvä biisi. Kyykky 5x8 ekana ja sitten reisi koukista ja 5x8, Sorjelan maastaveto 5x8 ja pohkeet seisten 5x8 ja vatta päälle. Varmaan kerkeä kuvata kaikkia sarjoja, mutta kuvaillaan tässä niin paljon kuin kerran. Ei muuta kuin kyykkää.
pois. Kyykkö tehty viimeksi tein. 97 vuokilla 5x8 ja nyt satkulla 5x8. Jalosta huomaa tuo dietin tuossa. Ja jotenkin olen vääntyä reisissä, että se niinku se vaan loppuu. Punnerusreenejä kun tekee niinku eilen penkkiä, niin siinä on niinku vääntöä siinä liikkeessä, mutta jalkoja kun tekee, niin se vaan niinku hyytyy. Ei ole tehty kyykötä, kyllä ne jalat siitä kasvaa. Sitten koukista ja istu. Koukista eteen. 5x8. Siinä kyllä vähän enemmän kuin viimeksi. En ihan kaikkia sarjoja kuvaa, kun meinaan hoppu tulla tässä. Kuvataan vielä 2 sarjaa suorille maastavetolla. 5x8 siinäkin. Enemmän painoa tietenkin kuin viimeksi. Suorilla maastolla toki tehty. Siinä kyllä 5x enemmän kuin viime viikolla. Sori tuli tästä. Lopusta varmaan vähän tämmönen häsyneenkö. 10:12 on kello ja 12 tulee asiakas. Ei jaata Porissa. Palata. Kanno, munnaa ja riisiä. Joo, taas oli hyvät jumpat. Sori tosiaan, tuli vähän kiire siinä lopussa, kun 10:12 oli ja pohkeekki vielä tekemättä ja 12 tuli asiakas ja nyt kello on 10:50 ja post workout meal, kannaa riisiä, salaattia, omena, karnitiini, D-vitsku, kalsiumi ja 4 grammaa EAA:ta. Syöpä sen tässä ja sitten tulee taas asiakas ja vähän kiireinen päivä on tänäänkin. Mutta ei se mitään, mukava kun ihmiset liikkuu. Nyt aletaan syömään ja sitten jatketaan työhommia. Niin se vielä, että jos joku ihmettelee, että miksi sama paita kuin reenatessa, niin jäi sitten vaihtovaatteet kotia, mutta
Onneksi tämä sali ei ole mikään niin steriilipaikka, niin ei haittaa, jos vähän hielle haisee. Sitten syömme. Tuli roheini. Ei muuta kuin purkikkaa. Älä vittu otakki. Mitä? Anna olla kuolla. Ole. Kello 7 ja taas syömässä. Riisiä, kanaa, valakuaista, omena, desi, eaata ja rehuja. Pikkusen on tuolla riisin seassa nyt oliiviöljy. Ei muuta kuin syömään ja sitten sitä saakin sulkea jo putiikin ja lähteä kotiin ja päin. Se olisi päivä pulukas. Ei muuta kuin kämpille. Oi pövykäveen, menovesi vähissä, pitää käydä tankillaakin. Terve! Se on Aila tainnut lähteä jo yövuoro. Tämmöstä tämä on meillä välillä. Aila oli aamuvuorossa silloin kun minä heräsin ja tai silloin oli pätkävuoro aamulla ja uppista. Ja nyt se on töissä. Lähtenyt taas töihin, kun minä tulen. No niin, töistä selvitty ja nytten kello tulee kohta 9 ja taian käydä suihkussa, tee iltapalan, tai en tee vielä iltapalaa, tee ruuat, eväät ensi huomiselle ja
iltapalaa tulee sitten tuossa kympin pintaan ja editoin tämän video ja laitan uppaamaan nettiin. Huomenna lepopäivä salilta ja toivottavasti tykkäätte videosta ja seuraakaa YouTube-kanavaa näiden puheiden myötä. Hyviä öitä. Se on moro.